Oh! Do you want to know right? I've had one can of malt. No niin, sit oli viimeinen. Hyvä. In the last 4 years. So, yeah. Joo! Onks mun rekordipaa? Ainakin kuvaankin täällä. Jaha, tuolla. Eikö sä pelkäät näyttäminen vasta? Pelkään. No niin, hyvä. Sulla on vaan Joo, kuutossa. hei! Siitä on Ei. Mitä te haluatte pelata? Yläkerrastadion. Mennään me pelaa teidän. No mennään sit pelaa teidän. Joo. Mennään tuolta portaan pitkin. Tehdään semmonen tasainen lapset vastaa aikuiset. Ihan yksi roundi kokeillaan. Jos aikuiset pelaa pelkin pistooleilla, niin sit me voitais tehdä. Se on hyvä, kun mulla ei toimi pistoli. Mennään sinne ylös ja mietitään sit sitä jakaa. Sit sä saat poimia sun lippaasta yksi kuula kerralla ja heittää. Ei kun ei mun tarvi, mä voin puukkohippasillaan vaan. Onko sulla lamppusi? Oh. Kato sitten, jos se tippuukin vielä täällä jossain. Mitä kun lattialla puukottelemaan perseä? Ei oo minä, se oli naapetin. That's 7 of them. Yeah. Let me guess, you just had teammates who have been in the military. Ei kiroilla! Maybe 3 other Niin perkele. Vittu kun melkein itsekin roskamaan. You get that in Finland, except at least with adults, because usually adults have been in the military. Oh yeah, exactly. So they know the basics. Exactly. Joo, 15. That's why I like it here as well. Everybody does like 2 shots a move. You know what I mean? Like there's nobody who just sits with a drum bag on an Pitäisikö se rullata jo valmiin? Eikö sä oot rullannut sen jo? Joo. Ja saatit vähän lisääkin, saatit heti sumutorven mukaan. Perkelemään. Psykologista sodankäyntiä. Niin. Tulkaa vähän tänne päin sieltä. Ja olkaa taas kuulolla. Okei, pelataan TDM aluksi, eli otetaan pelkkä yläkerta, se on upstairs only. Ja toinen respa on tuon nurkas ja tuolla on tommonen jalkalamppu ja siinä on sellainen rinkkinurkka. Ja sitten toinen on vastaavassa nurkassa toisessa päässä yläkertaa tuolla päässä. Siellä on sohva. Eli käy koskettaa sohvaa niin kuin respaa ja tuolla käy siinä tuolla nurkassa. Eli kun tippuu, niin käy vaan respaille ja tulee takaisin. Tehdään 2 porukkaa, punaiset ja keltaiset. Ja pelataan 15 minuuttia. Ja sit jos sen jälkeen tarvii ladata, niin sit käydään nopsaa oppareille ja otetaan se. Nyt joku jo ehdotti, että nuoremmat vastaan vanhemmat. Hei, tää on mulle ihan ok, mutta vain jos se sopii kaikille nää meidän nuorille. Haluaako te sitä vastaan nostaa käden ylös? Ja jos me pelataan, jos yksikin on vastaan, niin sit me ei pelata sillä, sit tehdään ihan tasa-arvo. Mut okei, haluaako te sit koittaa, jos te saatte ampua sarjaa ja me ei saada? Joo, kyllä. Mä arvasin, että se. Kokeillaan 1 roundi semmotti, katsotaan miten käy. Hei, katsotaan mitä siitä tulee, mutta muistakaa nyt, että tää on tämmönen kokeilu. Niin. Ja ollaan sit niinku, vaikka te saatte ampua sarjaa, niin vähän silleen niinku nätisti. Eli siinä kohtaa kun te ammutte sarjaa, niin te ammutte semmosen... Ei silleen Niin. Saatat rakentaa suunnitelma. Joo, ei nyt laserata kenenkään Niin. selkään 200 kuulaa. Vähän semmoista järkeä käyttää kuitenkin, että niin. Sitten tulee rivissarjaa kaikki siellä. Ammu sä kans sarjaa sit kans joo. That's gonna be great fun. Ja kummat ihanaa te olette? Punaiset. Okei, selvä. Eli meillä on keltaiset, teillä onkin ihan hyvä. Jos on 2 ihanaa, laittakaa kumpaakin käteen. Jos on vain 1, niin laittakaa tälle puolelle.
Yeah, the other Ja sit seuraava kysymys on, että kumman pään te haluatte? Tuohon. Onko? Se on. You're engaged, you fucker. I know. Ei se oikeastaan. Dogs just travel around and kill things. Käykää nopeasti respaamassa aina kun tippuu, niin Sieltä se juoksee se ratkaisee nopeammin. aika paljon. Have you considered Sieltä se nopeammin pelissä juoksee. Yeah, I know. It's a Tos päässä on se, että kun tuossa toimisto on viimein, niin jos niinku täältä päästä pääsee sinne, niin sit sieltä respaa. I don't have to pois. Joo, mä näin kyllä siellä yhdessä mitä Olisi aika hyvä paikka. and the problem is that like Joo. Ja meidän ei oo pakko. Koitetaan pelata vartti, mutta jos alkaa tuntuu siltä, että tää ei oo kivaa, ihan ketä vaan, joko teistä joku tai meistä joku, niin tulkaa sit sanoo mulle. Niin sit vaan huudetaan peli ohi ja pelataan jotain muuta. Ei se niin vaan. Ei, mut kokeillaan nyt. Ei sitä tiedä miten siinä käy. Niin. No meillä on hirveästi sarjaa täällä pelattu. No ei se, kun senkin tää puolesta me voidaan. on. Tässä voi käydä niin, että tää on ihan älytön. Mut kokeillaan sen jälkeen niin, että te ammutte sit semi ja me ammutaan sarjaa. Ei, kun sit me otetaan pistoolit ja No kun ei toimi! me saa kertoa. Silleen me ollaan joskus pelattu. Joo, niinpä. Saattelet paskaa kun lausunta. Se Joo. on, miten te haluatte ton pää, mekä sen nurkkaan ja huudellaan sit kuva. Joo. Me on niitä käytävää. Joo, lähdetään. I've drank so much caffeine before this. I'm literally shit. I'm fearful. Okei. I don't drink caffeine. I don't drink coffee. I don't drink cola. Nothing. Yeah. And then I had a can of Monster before coming because I felt like I was dying. Joo. Menkää joo, mä oon tässä vaan. Olkaa mun läpi mukaan peliin. Mä en liiku ennen kuin joku ei sanoo muuta. Mihin te haluatte mennä? Mä voin ottaa sun museokäyttävää. Mä olen hullu, mä menen laiturille. Okei. Mä olen päästäni sekaisin. Mä tiedän. Otatko se mun kaveri? En mä mitään kavereita. Mä lähden laiturille. Jaha, no Tiedä vaikka vene tulis. Son, do you want to let the movie do the side? Okay. Yeah, good. Take I'll one do what friend. I'm told. So, Take one friend. do you need grenade? I've got a gun. That is cool as fuck. I want one. It's just a PLA. Mut jos mä tipaan, niin mä tietty respaan ja ne niinku Oh, takaisin. it's the orange monkey. Ottakaa tee Saaninkaan. Ottakaa hei, menkää T2 niin Saanin mukaan tonne leffateatterin puolelle. Meneekö sä keskeltä? Oliko sä menossa niinku? Mä menen laiturille jo. Joo, niin kato, meillä on 2 äijää laiturilla ja 3. Niin, sä menet keskeltä vai? Joo, mä menen tuohon niinku keskelle. Joo. Siinä on yksi ovi siinä. Juu. Välissä, niin. Noniin. Se pitää. Me ollaan valmiita. Joo, aina valmiit. Pistetään toi päälle. Is the back of my camera on? Valmiit! Thank you. Peli käy! Sori! Se on Sean. Onko siinä oma tuossa vasemmalla? Siellä on oma siellä pitkä niinku pimeässä. Okei. Mä menen tuonne. Okei, me on hyvä. Mä en tiedä onko meistä keskeltä läpi Mika. Mä en tiedä missä se on. Heitetään granaatti sit. Meillä on omia pimeässä. Se on tyhjä se reuna. Granaatti! Keltainen! I'm gonna go throw a red armband on you next. This is it. No hei, keltaiset! Käydään respaan!
Käydään respaa kaikki. Okei. Joo, käydään kaikki. Eri yellow response. Käydään respaa kaikki. Joo. Keltainen respaa! Liberis coveri! Joo, otetaan koko porukka. Let's take the whole team here and then continue. So then they get suspect. I was gonna say I'll jump on their team just to fucking move. But let them play because they didn't start. Joo. Is it Onks tässä kaikki? Joo. Do you have a 3D printer? Yeah. Okay, I'm talking to you. Oh, I told you I was printing those AK. Eikö ne respa, tai siis... Keltainen joukkue takaisin respalle uudelleen! Ei, mut siis se, että eikö punaiset tajua, että ne on loputtomat? No mä tiedän. Pakkiva. Joo. Mä olin just ampumassa mukulaa päähän, niin totesin, että... Otetaan silleen, että jos päästään päätöseen asti kiinni, niin joku siellä toimistossa tai sit tuossa... Mennään pelkästään leffateatterin kautta. Pelkästään leffateatteri. Okei, koitetaan vaan. Katsotaan mitä siitä tulee. Keltaiset respalle! Yellow to the respawn! Yo to the respawn. Yo to the respawn. Keltaiset, tulkaa respawn! Ei se full auto näyttänyt auttava. Ei pelottaa. Juu, Niinpä. Selvisikö Trump? No ei se, kun mä heitin seinään tää suoraan. Niin. Joo. okei. Trump on hengissä vielä ensimmäisestä granaattiheitosta. Niin. Mutta ne ei varmaan kuulu. Mennään meisiin nyt. Mennään hissukseen. Hello! On kaikki sitä kulmasta oikeasta kanssa. Joo. Granaatti! I'm gonna go join them. Okay. Ajetaan punaiselle! Sinne oikein se päätyy juoksia. Nyt pois. Ei se oo strobottaa, siitä voi tulla epileptinen kohtaus.
oon tippunut. Pistäkää taskuihin. Olen tippunut. Aha, okei. Hyvä juttu. Joo, ei, joka paikassa huudettiin, niin. Osu vaan! Push off! Nyt kun ne saa granuin, niin ne rupeaa tulemaan.